Nouses nyt ylös, saatana. Suukku auki! Suukku auki! Suukku auki! Joo, maksin. Tämä on hyvä kuva. Suukku kii! No niin. Hei, mulla oli vähän hommat keskenässä. Niin mulle. Ring-ring. Aatto! Ei mä ovikellon ääni vittu. Ei sun tarvi mitään ovikellon ääni. Mitä mä annan sulle pusun poskelle tossa kesken? Mä annan sulle autenttiset vittu. Ei mutta lupaa kuolla naurama. Vittu mä en. Mä tässä sanoin, että sormen venyy oikein, että sulla on ihan selvästi sormen. Joo, mä vedän tätä alhaalta. Se on se nauha. Noni. Hei, muistatko kun kiskattiin sitä manni? Lue sieltä paperista suoraan. Hei, muistatko kun kiskattiin sitä manni? Hei, Ville, sä et ainakaan naura, saatana. Alpo! Alpo, saatana! Oi vittu, ihme. Mä haluankin. Siivoo, perke. Vittu, mikä paskahousu saa. Niin vittu, se ei haastaa sun siitä. Tunkeikki.